Tuotteistaminen projekti. Projektin esittely. Palveluidea on verkkosivu omalle taideyritykselle. Tavoite on, että tekee selkeän ja visuaalisesti hienon sivuston, ja tässä projektissa on keskeisesti suunnitellut osto- ja palvelupolun niin, että keskeisessä asemassa on helppo ostaminen, navigointi ja taiteen esittely plus myynti samassa paikassa. Kohderyhmä on taiteesta kiinnostuneet noin 20-40-vuotiaat ja kaikki, jotka tykkäävät uniikista ja käsin tehdystä taiteesta. Valitut puuhakirjan menetelmät on 1-5 ja 6, 9 ja 10. Valitut menetelmät 6, 9 ja 10 on asiakasymmärryksen yhteenveto, prototypointi, tarinallistaminen. Valitsin menetelmät, koska ne auttavat ymmärtämään asiakasta monipuolisesti, löytämään ongelmakohdat ja suunnittelemaan toimivan palvelukokonaisuuden. Menetelmät. Tehtävä 6. Asiakasymmärryksen yhteenveto. Keskeistä on se, miten asiakas tuntee ja arvostaa. Näiden avulla voi tehdä toimivan sivun ja ostopolun asiakkaalle ja tuotteessa saa toimivan. Juuri sen takia valitsin tämän menetelmän, koska siinä pääsee syventämään ymmärrystä, mikä auttaa tuotteen tekemisessä. Tehtävä 9. Prototypointi. Tämän menetelmän avulla voi saada tietoa siitä, meneekö oikeaan suuntaan tuotteen kanssa ja saada hyödyllistä palautetta. Tehtävä 10. Tarinallistaminen. Pääsee rakentamaan storypuun, mikä on vahva alusta sille, mitä tuottaa. Pääsee konkretisoimaan tuotteen ja tarinan. Kaiken keskellä on se havainto, että asiakas haluaa positiivisen, inspiroivan ja selkeät kokonaisuuden. On tärkeää, että sivu on visuaalisesti hieno ja selkeä ja että osto- ja palvelupolku on helposti ymmärrettävä ja navigoitava. Ostopolku ja sen eteneminen. Kiinnostus herää. Asiakas näkee teoksen Instagramissa tai TikTokissa. Klikkaa linkkiä verkkosivulle. Tutustuminen. Selaa galleriaa, klikkaa kiinnostavaa teosta. Lukee kuvauksen. Koko hinta, tarina. Päätös. Näkee selkeän hinnan, näkee osta nyt -painikkeen, luottamus syntyy, kuvat, esittely, selkeys, ostaminen, lisää ostoskoriin, täyttää tiedot, maksaa esim. Kortti tai mobile pay. Oston jälkeen saa vahvistuksen sähköpostiin, saa tiedon toimituksesta, saa paketin. Tärkeimmät havainnot asiakkaasta ja keskeiset löydöt. Visuaalisuus on tärkeää. Helppo ostaminen vaikuttaa paljon ostopäätökseen. Luottamus on tärkeää. Asiakkaan tunteet. Inspiraatio. Epävarmuus, voiko nettisivun ja henkilöön luottaa. Ilo onnistuneesta ostoksesta. Johtopäätös. Verkkosivun pitää olla luova, selkeä ja luotettava, niin on todennäköisempää, että asiakas haluaa ostaa taidetta. Palvelupolun keskeiset tulokset. Ennen palvelua asiakas löytää taiteen sosiaalisesta mediasta. Ongelma. Lisätietoa voi olla vaikea löytää. Palvelun aikana asiakas selaa verkkosivua. Ongelma. Epäselvä ostoprosessi. Palvelun jälkeen asiakas vastaanottaa tuotteen. Ongelma. Toimitus voi olla hidas. Tärkeä oivallus, minkä tajusi ostopolun ja palvelupolun suunnittelemisessa, on se, että suuri kehityskohde oli ostopolun selkeys. Ideoinnin tulokset. Hyvät ideat. Taiteilijan tarinateosten yhteydessä. Selkeä verkkokauppa ja paljon painikkeita eri sivun osiin ostamiseen ja palvelun navigointiin. Visuaalisesti hieno galleria ja selkeästi kerrottu informaatio ostamisesta, toimituksesta ja sivusta. Tärkeää keskittyä helppoon ja toimivaan ratkaisuun ja palveluun, ei liian monimutkaisiin ominaisuuksiin. Prototyypin tulokset. Testauksen havainnot. Visuaalisuus toimii hyvin, ostopolku ei ollut tarpeeksi selkeä. Tehdyt parannukset. Enemmän osta nyt -painikkeita, että ne näkyy helposti sivulla. Selkeä navigaatio oston vaiheesta vaiheeseen. Tärkeimmät lopputulokset. Projektin konkreettiset tuotokset. Verkkosivun rakenne, etusivu, galleria, tuotesivu. Selkeä käyttäjäpolku, palvelupolku ja ostopolku. Tämä tärkein tehtävään liittyen. Brändi ja tarina, asiakasymmärrys, lopputulos, toimiva konsepti ja tuottaminen, selkeä palvelukokonaisuus asiakkaalle, kestävän kehityksen näkökulma,
Huomioitu projektissa. Digitaalinen palvelu vähentää fyysisen tilojen tarvetta. Mahdollisuus panostaa ekologisuuteen. Esim. Ekologisiin pakkauksiin ja materiaaleihin. Paljon taidetta voi olla tehty tilauksesta valmistamiseen, eli vähemmän hukkaa. Tärkeä näkökulma. Pienyrittäjyyden tukeminen on sosiaalista kestävyyttä. Toimenpideehdotukset jatkoon ja yhteenveto. Kehitysideat. Parantaa luotettavuutta esimerkiksi läpinäkyvyydellä toiminnasta ja tuotteista, ottaa huomioon asiakasarviot ja palautuksen ja pitää selkeät toimitustiedot. Lisää näkyvyyttä esim. Postaamalla enemmän verkkosivusta ja tuotteista someen, tekee collabs muiden artistien ja brändien kanssa ja yhdistää hyvin verkkosivun ja sosiaalisen median. Yhteenveto. Asiakasymmärrys, luovuus, jaostopalvelupulun tekeminen, palvelupulun tekeminen todella tärkeää, kun toteutti ja suunnitteli projektia. Suurin oivallus oli se, että helppous ja luottamus on myyntiä. Lopputuloksena on selkeä ja toimiva verkkosivukonsepti.